oikein suuren suuri heippander täältä Siinan taikastudiolta. Ootkos ollut ulkona? Mitä sä oot ollut siellä tekemässä? Ootko ollut kenties tekemässä lumipalloja? Niin, se on hauskaa puuhaa. Hei, täällä on taikaradiossakin lumipallo. No otetaan se pois sieltä, paitsi että täällä on toinen ja kolmaskin ja kokonainen lumiukko porkkana nenänsä kanssa. Tervehdys. Hei, talvella on kiva tehdä kaikenlaisia juttuja. Silloin kun on suojalunta, voi tehdä lumipalloja ja lumiukkoja. Mutta jotta päästäisiin oikein kunnolla luistelemaan ja hiihtämään, niin tarvitaan pakkasta. Ja nyt otetaan taikakädet mukaan. Tehdään taikakäsillä meille vähän pakkasta. Tule mukaan taputtamaan pakkasta. Kaikki tekee kohta meille pakkasta. Ja vielä kerran taputetaan pakkasta. Hyvä! Nyt me saatiin tänne pakkasta, niin eiköhän pueta luistimet jalkaan. Talvivaatteet päälle ja lähdetäänkin luistelemaan. Paitsi että ensin pyydetään taikaradiota siihen vähän musiikkia. Kiitos! No niin, luistimet jalkaa ja sitten menoks. Koska luistellaan ihan muuten vaan, kun maassa on lunta ja pakkasta. Koska luistellaan ihan muuten vaan, no tietenkin talvella. Hyvä! Ja seuraavaksi lähdetään hiihtämään. Monot ja sukset jalkaan, sauvat käteen ja lähdetään hiihtämään pitkin metsiä. Koska hiihdellään pitkin metsiä, kun maassa on lunta ja pakkasta. Koska hiihdellään pitkin metsiä, no tietenkin talvella. Joo! Ja talvella tietysti on mukava käydä Pulkkamäessä tai Liukurimäessä tai laskee vaikka Stiigalla. Voi, voidaan laskea tämmöstä jyrkkää mäkeä alas. Tai oikein kunnon kumpareista, hyppyrimäkeäkin. Nyt saat päättää, mitä mäkeä lasket. Kaikki mukaan! Koska lasketaan Pulkkamäkeä, kun maassa on lunta ja pakkasta. Koska lasketaan Pulkkamäkeä, no tietenkin talvella. Joo! Mut nyt tehdään lumiukko. Lumiukkoa tarvitaan tietysti valtavan suuri lumipallo. Ja sitten toinenkin lumipallo. Ja vielä päällimmäiseksi vähän pienempi pallo. Okei, tehdään valtavan suuri lumiukko. Kaikki mukaan tekemään. Pyöritellään oikein isoja lumiukkoja. Eiks niin? Joo. Koska tehdään taas lumiukkoja, kun maassa on lunta ja pakkasta. Koska tehdään taas lumiukkoja, no tietenkin talvella. Hyvä! Eiks tullutkin hieno lumiukko? Joo. Mut sit tehdäänkin kaikkein hauskinta talviurheilujuttua. Nimittäin kuperkeikkoja lumihangessa vaikka näin! Koska tehdään taas kuperkeikkoja, kun maassa on lunta ja pakkasta. Koska tehdään taas kuperkeikkoja, no tietenkin talvella. No tietenkin talvella. Hei! Valtavan suuria kuperkeikkoja, pieniä ja isoja, alhaalla ja korkealla. Hyvä. Kiitos kaikille seurasta. Nyt lähdetäänkin ulkoilemaan. Hei! Ota koppi! Ja toinenkin!